Human beings, I am the Disco Owl. May I present you the people behind the Solarphonic Shockwaves? Olli Trumpenator Heliin. Poutotorven trumpetistina on erittäin tärkeää, että löytyy tarpeeksi puristusvoimaa. Jos keikan jälkeisenä päivänä ei ole takaraivossa trumpetin suukappaleen kuvaa, sä et ole soittanut tarpeeksi tunteella. Hey! Let me show you a little love. Also had some very talented guest musicians on the album. How about a little after party, eh? Thank you.
rai rai. Rai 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 rai. Haas haas. Rai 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 rai.